Se on morjesta. Tehdään tästä RC-radasta vähän tällainen esittelyvideo. Yksi tämmöinen ajovideohan tästä rakenteluvaiheessa on tehtykin, mutta tehdään nyt vähän tämmöinen selitysvideo myöskin. Ja tosissaan tuolla taustalla näkyy nyt riippusilta Suomen lippuineen. Mut lähdetään tästä keskeltä liikenteeseen. Eli täällä on tämmöinen laatikko, mikä on vaan käännetty sitten nurinpäin ja tehty aukkoa, ja tuolla on myös toispuolella sitten aukkoa. Tuo vähän niinku tunneli, ja tuonne saa autoa piiloon. Ja siinä on joku mukamas villiläinen tyyliin häränsarvet pystyssä meininki. Mut sit tosissaan tämän laatikon päältä, niin kuin näkyy, niin on kiviä jonkun verran. Niin taas tarkoitus, että tää tulisi täyteen kiveä. Ja sit niillä kivillä haetaan, todennäköisesti mä teen kaksi reittiä, kun toi on noin leveä, niin haetaan semmoset, että joutuu oikeesti vähän niinku miettimään jo mistä ajaa, että se ei ole vaan semmoista sunnuntai-kruisailu-meininkiä. Ja täytyy niitä kiviä saada vielä aika paljon lisää, mutta tosissaan tämmönen systeemi. Tuo valkoinen on siis suolaa, minkä on tarkoitus vähän sitten vetää piukkaan, kun se sinne sulaa, kun vähän kastelee ja näin. Ja sit tuolla on tämmöstä muovimattoa, kylpyhuonemattoa, sen takia, että tosta joutuu vekslaamaan niin paljon, niin ei toi pohja tuolta sitten mylläänny ihan täysin. Ja siitä lähtis sitten kivet tulemaan, tosissaan kahta rinnakkain pääsis sit tulemaan ja ajettais tänne. Täällä on samalla tavalla, tossa on vähän korotettu maata, tuolla on tiiltä ja vanhoja kiuaskiviä sun muuta pohjalla sitten vielä. Ja siellä on kans sit mattoa. Siitä pääsee tohon rampille ja sit tästä välistä pääsee ajamaan tähän laatikon edustalle. Ja sitten tästä toisesta puolesta niin on sit tällainen ramppisysteemi, missä joutuu sitten vähän katsomaan, että mihin kohtaa sen renkaan pistää, ettei se liuu. Sekin on eri autoilla aika tarkkaa, että mistä kohtaa se menee. Sitten sen lisäksi täältä lähtee sitten tosissaan ramppi ylös. Siinä on vähän erinäköistä kalikkaa ja esimerkiksi tässä on normaali systeemissä mentäis niin, että toinen rengas osuu tohon, mutta mulla on yksi auto, mikä ei vaan siihen yksinkertaisesti mene, se liukuu siitä pois, niin siinä on vieressä sitten tommonen kalikka, jotta se voi mennä siitä sitten omaa reittiään. Sitten on ihan tiiltä tossa, ja se on sen takia, että se on liukasta, ja siinä on ihan tietty tekniikka, millä tonkin kohdan pääsee yli, muuten siinä on jumissa. Sitten se lähtee todella leveätä ramppia ylös. Ja niin kuin nähdään, niin täällä on eri kaltevuuskulmia tuolla, samoin tässä. Ja mullakaan esimerkiksi tästä etureunasta ei mullakaan esimerkiksi yksi auto mene. Se nyt tietysti tässä jyrkältä näytä, mutta se on sen verran liukas, että yksi auto ei siitä mene. Mutta muut menee, niin siitä saa vähän eri reittiä. Ja noihin on tarkoitus sitten tehdä jonkinnäköisiä esteitä ja kalikoita tänne vielä. Siellä on sitten jo niin jyrkkää, että tonne ylös asti ei edes pääs läheskään jokainen auto. Sitten tullaan tästä. Niin kuin nähdään, niin siellä on jo vähän isompaa lovea. Että sekin riippuu autosta ja renkaan koosta, että mistä kohtaa siinä sitten voidaan ajella. Ja siinä on samaa mattoa tuomaan vaan ihan pitoa tohon, jotta täältä päin pääsee nousemaan tonne. Sitten on tää riippusiltasysteemi. Sitten voitais mennäkin oikeastaan täältä. Täällä on kanssa tämän maton kanssa tehty sit tällaista vähän eri tasosysteemiä. Ja siinä on sitten tämmönen 90 asteen käännös. Ja samaten tästä, kun tullaan, niin saa oikeastaan mennä ilman lukkoja, jotta se taipuu tähän näin. Ja esimerkiksi toi auto,
ei edes niin kuin käänny tähän, joten sen kanssa on mentävä tuolta. Mutta tonne kans jotain esteitä tulossa jossain välissä. Sitten löytyy tämmönen täysin tähän muuhun rataan ulkonäöllisesti sopimaton systeemi, eli parkkipaikka. Siellä on 3 auton parkkipaikka, mihin voi sitten auton ajella. Ja sitten kun tuolla on puuhuone takana, niin siinä näkyy, niin on laitettu naamiointiverkkoa. Verkkoa sitten suojaksi vähän siihen naamiointiin. Ja tota noin. Tosissaan esimerkiksi ton sinisen auton kanssa, kun täältä tulee alaspäin, niin tässä on sellainen kohta, että kun eturengas menee tänne, nousee sitten perään jo sen verran pystyy, että se on ihan niin kuin siinä on sentin kohta, mistä voi ajaa, jotta se ei kaadu se auto. Eli siinäkin tulee sitten jo vähän tiukkaa systeemiä. Todennäköisesti tohon väliin maahan jotain estettä hiukan täytyy kehittää, samoiten tonne. Tää täytyy ne jättää tähän tällaisena, koska tästä kuljetaan. Mutta tota noin. Lähinnä mä luulen, että toi mihin noita kiviä tulee, niin se on se juttu, mihin sit tehdään se varsinainen haaste. Että tää on enemmän muuten ehkä tommoset kruisailua. Kattoo sit miten noihin ramppeihin saa tehtyä ja sit katsotaan, jos me saadaan tää yhdellä kädellä tää auto tuolta alas. Mut sen näköinen rata tällä hetkellä ja aivan varmasti jonkinnäköistä ajovideoa tulee sitten siinä vaiheessa, kun saadaan tohon toi koko kivikkosysteemi. Ja tota noin, tuolta pääs toki sitten myös vielä menemään tuonne taakse, ja tuolla takan nyt ei ole, siellä on vaan ihan sileitä sen takia, koska sinne ei yksinkertaisesti näe, että siellä joutuu sokkona ajamaan suoraan, että sinne ei oikein voi tehdä, mutta aika massiivinen rakennelma siitä tuli, ja tota noin, ei siinä, mä luulen, että lopetellaan tää video tähän, ja katsellaan sitten niiden ajovideoiden parissa sitten joskus myöhemmin, joten se on morjesta.